sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. It seems to me, girl, you know. Mä oon Mikko Herranen, suomalainen muusikko, musiikkituottaja. Oon kotoisin Otavasta. Se on ollut sellainen pieni kylä Mikkelin vieressä, jossa silloin kun mä asuin siellä, niin asui suurin piirtein 2000 ihmistä. Siellä kävin ala-astetta ja siellä opettelin elämää. Sen jälkeen muutenkin joskus sitten Helsinkiin, mutta sieltä mä oon kotoisin. No mennäänpäs nyt sitten tähän, että kun sä oot pikkusen erilainen tyyppi, sulla on täälläkin nyt Eikä ihan pikkusen. Aurinkolasit päässä, että sulla on tää näkövammaisuus. Mitä se sulle tarkoittaa? Se onkin jännä kysymys. Tosiaan ei tullut puheeksi tuossa esittelyssä, meikäläinen ei näe oikein mitään. Mä näen pikkasen hahmoja. Nyt kun mä katson tästä eteenpäin suoraan, niin mä näen, että mun edessä on ihmisiä. Mutta en mä oikein näe sitä, kun mä näen semmosia hahmoja. Jos on kirkas auringonvalo, niin siellä ei näe yhtään mitään. Sen takia mulla on nämä lasit, koska mua häikäisee kirkas valo tosi paljon. Mitä se näkövamma mulle merkitsee? En mä oikein tiedä, kun mä oon aina ollut tämmöinen, niin tää menee tässä ihan omalla painollaan. Onko tää synnynnäinen tää sun? Tää on ollut aina. Tää on synnynnäinen, eikä oo ikinä mikään muuttunut mihinkään päin. Tää on tämmöinen. No mitäs sitten tämmönen, että kun sulla on tämän näkövamman takia, niin onko sua koskaan kiusattu? On, koska niinhän se usein menee, että jos sä oot vähänkin erilainen, se erilaisuus on semmoista, että siihen pitää jotenkin kommentoida ja se on siisti silloin, mikä nyt toi. No mitä sä sanoisit tämän päivän kiusaajille ja kiusatuille? Kiusaajille mä sanoisin, että älkää olko niin epävarmoja oikeasti. Maailmassa on paljon sellaisia asioita, mitä te ette ymmärrä, mutta sen sijaan, että te dissaatte niitä, niin opetelkaa ymmärtämään, koska se tekee teistä viisaampia. Ja kiusatuille mä taas sanon, että ne ihmiset, jotka kiusaa, on usein niitä, joita pelottaa eniten. Koska ne on niitä ihmisiä, jotka ei ymmärrä sitä erilaisuutta, ei ymmärrä sitä, että se voi olla hyvä, että se voi olla rikkaus. Ja se voi olla semmoinen, mihin kannattaisi tutustua ja ottaa selvää. Love is like a magazine. I wanted to believe in the headlines. Scared of what we might have been. You shut me up with sadness. Suvaitsevaisuus tarkoittaa mulle sitä, että annetaan ihmisten olla mitä ne on. Annetaan ihmisten olla mitä ne haluaa. Ja jos ihmiset ei ole samanlaisia kuin sinä olet, niin ei se ole sulta pois. Sitä mun mielestä on suvaitsevaisuus. Now I see how you lost your faith in the world that was. Mitä sä haluaisit sanoa näille täällä salissa olijoille? Lapsille ja nuorille ja opettajille ja vaikka muulle? Uskokaa kaikki siihen, mitä te teette. Tehkää semmoisia hyviä juttuja, mitkä on teidän mielestä hyviä juttuja. Tehkää niitä ihan täysin. Te voitte saada ihan älyttömästi kaikkea sitä, mitä te haluatte, jos te vaan jaksatte tehdä sen eteen töihin. There's an evil tone in every word you say. There's an evil tone, won't push me away. You know there's a will, because strong somewhere inside us all. The will to find and heal your wounds and raise the ones who fall.
shiny up seal of the world. Don't wanna say a word. The things that lock you in your cage are pushing me away. Sille.